Moi! Mä oon tällä hetkellä täällä Pohjois-Ruotsissa Abiskossa lähdössä vaeltamaan Kungsledenin pohjoisinta osuutta, eli Abisko-Nikkaluokta-reittiä. Täällä on mun reissukaverit Valtsu. Hei. Ja Pasi. Hei. Meillä on tässä ruhtinaallisesti aikaa 10 päivää. Ja lopuksihan meillä tätä reittiä sitten häämöttää Ruotsin korkein vuori, eli Kebnekaise. Katsotaan, että päästäänkö me sinne, koska meillä ei ole semmosia jäärautoja, millä me päästäisiin kävelemään sitä vuorta, mutta mahdollisesti ainakin yritetään. Katsotaan, mikä tilanne. Ajettiin siis autolla tänään tonne Nikkaluoktaan ja sieltä sitten tultiin bussilla ja junalla tänne Abiskoon. Ja reissu päättyy sitten takaisin sinne autolle tossa vähän yli viikon päästä. Tervetuloa mukaan! Tällä reitin varrella tulee tämmöisiä meditaatiokiviä pitkin matkaa. Me päätettiin tänään jäädä tosi lyhyeen, kello on jo 7 illalla, niin löydettiin tämmönen wild camping spotti täältä aika läheltä polkua. Ja mä oon muutenkin vielä vähän, mä sekä Pasi ollaan vähän puolikuntoisia, eli ollaan oltu flunssassa tässä viimeiset muutamat päivät, niin parempi vaan ottaa ihan rauhassa tässä alkumatkasta. Vedätkö meille aamupuuroa? Aamupalaksi puuroa, granolaa ja kahvia. Katsotaan mitä mun lusikalle on jo käynyt. Mä yritin sekoittaa siltä tätä. Hyvää huomenta. Me ollaan nyt herätty täältä telttapaikalta ja matka jatkuu kohti Abisko-Jauree. Jossain siellä suunnillaan tarkoitus olla tänään yötä. Ihan hyvin tuli nukuttua. Oli aika kylmä yöllä. Joku 5 astetta. Mites Pasi nukkui? Erittäin hyvin. Melkein 9 tuntia tossa tuli nukuttua ja aamu 7 tuli herättyä. Niin siinä sai sitten hyvin pikku aamukävelyn jälkeen keitettyä kahvit ja aloitettu päivä. Ja 12 kilsaa pitäisi kävellä nyt. Ollaan vielä vähän flunssasia, niin otetaan suht iisisti tänään, mutta koitetaan kuitenkin päästä Abisko-Jaurelle. Täällä on ihan yllättävä sää tänään. Ei odotettu tämmöistä auringonpaistetta. Odotettiin enemmänkin sateista. Tää on ihan kiva, mutta on tullut pakattua aika lämmintä vaatetta mukaan. Ei niinkään tämmöistä hellevaatetta. Me tajuttiin tossa, että itse asiassa se paikka, missä me nukuttiin viime yönä, niin siinä ei olisi saanut telttailla, koska se oli jo tämän kansallispuiston aluetta. Tää Abiskon kansallispuisto. Ja täällä saa telttailla vain merkityillä paikoilla. Joten tuli nyt heti alkuun, sitten ei ole rikottua lakia, mutta sellaista välillä sattuu. Nytpä tiedetään tarkemmin. Tultiin pitämään lounastaukoa tähän. Järvi aukeni tässä edessäpäin niin tähän rantaan. Harvemmin tulee yksin retkeillessä pidettyä kunnon taukoja, niin nyt porukalla otetaan vähän rauhallisemmin.
ollaan täällä Abiskojaure Stuugornalla. Eli ensimmäiset mökit, mitä tällä reitillä tulee vastaan. Me tultiin rannalle käymään. Tää on aikamoisen hieno ranta. Mulla on vähän vielä puolikuntoinen olo. Vielä pitäisi jaksaa pari kilsaa varmaan, että ollaan pois täältä kansallispuistosta. Niin sit pystyy laittaa teltat. Se on varmaan aika nöyrän. Oli varmaan vikaa teissä. Ei varmaan ikinä enää vaan. Kuvittain jalka. Joo, me nyt tässä pohditaan, että jatketaanko vielä tonne Välikköön vai jäädäänkö tähän. Tässä on vähän märkää maastoa, niin päätettiin, että mennään vielä. Me kuultiin joltain tässä matkalla tällainen kommentti, että täällä on hundreds of good tent spots ja me ei ole toistaiseksi vielä löydetty niitä, niin me odotetaan vielä, että milloin nämä 100 hyvät telttapaikat sitten tulee. Niin. Nyt me ollaan löydetty tämmönen telttapaikka, missä on aika paljonkin telttoja tällä hetkellä. Ainakin 4 telttaa pystyssä. Eli tää on ihan tämmönen yleinen. Ja me ollaan siis nyt jo poistuttu sieltä kansallispuistosta. Eli tästä lähtien saa telttailla ihan missä vaan. Ainakin ennen kuin toisin mainitaan. Mä en tiennyt, että täällä on tommosia rajoituksia, mutta näköjään oli. Niin. Mutta tämähän on muodostunut tämmönen yleinen kämppäilypaikka, että täällä on vesi ja paljon tasosta maata, niin me jäädään nyt tähän. Aikoja sitten voitanut. Veikkaa, että on kello 8 nyt kuollut. Me ollaan laitettu nyt makuualusta tähän maahan ja aiotaan nukkua tänään taivasalla. Täältä näyttää mun näkymä tästä makuupussista sitten. Saa nähdä mitä tästä tulee. Vähän jännittää, kun on ollut sillain ihan pikkusen kylmä tässä öisin. Ja sitten toinen asia on toi aamulla huure näissä makuupusseissa. Sitä saattaa olla sen verran paljon, että sitten ne on märkiä aamulla. Ainakin taivas on ihan kirkas ja tähtiä varmaan tullaan näkemään, niin odotan innolla. Puolikuntoinen kallio Ainossa päivänä. Ihan hyvin lähti aamukäyntiin. Oli vaan sillai muuten vaan koko ajan kääntyin ja oli sillai heräili, mutta... Joka tuulee. Ei kato, kun sä oot nyt tehnyt sen päälle. Nehän on. Otot. Näin olla. Kato. Tykkää totta kentiin. Mä vaan tunnan. Nukuttiin tosiaan taivasalla yllättävän hyvin. Vähän makuupussi oli kosteetiin yöllä, mutta aamulla se oli jo kuiva. Herättiin vasta tossa joskus 9:30 aikoihin. Tänään olisi tarkoitus kävellä Allesjaureen parikymmentä kilsaa. Siellä meitä odottaa sauna. Nyt me ollaan tultu taas tämmöiselle meditaatiokivelle. Täällä on jotain ajatuksia, mitä voi miettiä. Nämä meditaatiopaikat täällä on perustanut Dag Hammarskjöld, joka oli YK:n pääsihteeri 50-luvulla. Ja se vaelsi täällä paljon. Ja se on perustanut tänne tämmöisiä hengellisiä paikkoja. Tää Abiskon Nikkaluokta-reitti on toisaalta nimeltään Dag Hammarskjöldsleden, eli sen tyypin mukaan nimetty reitti. Ja
sitten taas tää Kungsleden, niin se on perustettu ihan vaan siitä syystä, että haluttiin kuninkaallinen vaellusreitti tänne pohjoiseen. Ja sitten Ruotsin turistiorganisaatio rakensi tämän reitin, milloin se oli 1902 aloitettiin. Joo, 1902. On aika tuoreen näköistä lunta noitten vuorten päällä. Nyt ollaan kävelty varmaan 10 kilsaa tänään, eli vielä toiset samanlaiset jäljellä. Tuolla kaukana näkyy se mökki, mihin me ollaan tänään menossa. Ei siis olla yötämökissä, vaan käydään vaan saunassa ja telttaillaan sitten jossain siinä lähettyvillä. Pikku tauko. Sitten jaksaa painaa puoli tuntia. Eli tehdäänkö me silleen, että kysytään paljon sauna maksaa? Joo. Tänään illalliseksi hernekeittoa kuivattuna seassa soijarauhetta ja nokkosen lehtijauhetta. Näyttää aika erikoiselta.
Huomenta. Kello on nyt jotain 10 ja me lähdetään liikkeelle. Oli tarkoitus tänään lähteä vähän aikaisemmin, mutta eipäs lähdettykään ihan hirveästi aikaisemmin. Eilen oli sauna. Se oli oikein hyvä. Eilen täällä saunassa kävi onnettomuus tuolla. Ennen kuin me oltiin siis ehty mennä vielä sinne, niin joku oli kaatanut kiehuvaa vettä päällensä siellä pesuhuoneessa. Ja tänne tuli ambulanssihelikopteri sitten hakemaan sen. Että sellaistakin voi käydä. Jollain loppui sit reissu siihen. Tänään olisi tarkoitus kävellä noin 13 kilsaa tohon lähimmälle tuvalle, seuraavalle tuvalle. Ja sitten siitä nousta pois tästä Kungsledeniltä sinne vuoristoon. Katsotaan mitä siitä tulee ja kuinka kivikkoista maastoa on. Täällä on ilmeisesti sallittua yöpyä näissä tupien lähettyvillä, siis telttaillen, ja käyttää esimerkiksi vessaa, mikä siis ihan ilmatteeksi, mikä yllätti, koska me oltiin luultu, että tarvii maksaa 20, jos haluaa telttailla tässä tuvan ympärillä, mutta se olikin vaan silleen, että jos haluaa käyttää niiden keittiöä, niin sitten maksetaan 20. Mutta meillähän on ihan hyvät omat retkikeittimet ja kaikki, niin me ei tarvita mitään sellaista. Niin se oli kiva, että pystyttiin tässä heti saunan jälkeen sitten päästiin suoraan tonne telttoihin, ettei tarvinnut lähteä vielä sen jälkeen etsiä jotain vähän kauempaa mitään telttapaikkaa. Eli nämä on kaikki näitä STF:n tupia, eli Svenska Turistföreningen. Mutta aika kalliita täällä on nämä yöpymismaksut, että 20 se telttamaksu, tai siis se keittiön käyttömaksu, ja 50, jos haluaa tommoseen mökkiin yöksi. Ja tarkoitan siis euroissa, 20 euroa ja 50 euroa, mutta 200 kruunua tai 500 kruunua. Ja sitten me maksettiin eilen siitä saunasta 40 kruunua per henkilö, eli 4 euroa. Ei ollut paha, se olisi kai ollut 80 normihinta, mutta se oli meille mukava ja antoikin vain 40 sen saunan. Onko se 4 kilsaa jo kävelty? Ensimmäinen tauko. Kyllä. Nyt näette mikä on mun vauhti, kun mä en oo enää puolikuntoinen. Tai se on vaan hyvä tuuri. Oli saunan takia niin hyvät unet, että jaksaa tänään. Meillä on ollut tässä semmonen tahti, että mä johdan vauhtia ja 4 kilometriä, niin sit pidetään aina tauko. Nyt ollaan tultu tasan 8 kilsaa. Tästä olisi vielä 5 kilsaa siihen mökille ja siinä varmaan sit pidetään ruokatauko, ainakin jos multa kysytään. Ihan hyvää vauhtia ollaan tultu tänään. Musta tuntuu, että nyt vihdoin täällä flunssa alkaa hellittää ja puolikuntoisuus poistuu ja pääsee oikeasti kävelemään. Tässä ollaan nyt kävelty koko matka tätä laaksoa pitkin tai solaa pitkin. Hienot maisemat on, mutta tänään mahdollisesti sitten noustaan vielä vähän korkeammalle. Viimeinen kilometri ennen mökkiä. Sitten odottaa lounastauko. Unohdin muuten kertoa tuossa alkureissusta, että paljonko mun rinkka paino. Ja se oli 25 kiloa lähtiessä.
Eli vähän liikaa. En tiedä mitä siinä niin kävi. Tuli ehkä pakattua vähän liikaa vaatteita. Mä ajattelin, että talo olisi tosi kylmä. Mä ajattelin, että tarvii paljon kerroksia, mutta täällä onkin aika lämmin. Paitsi nyt jos me lähdetään kohti noita jäätiköitä, niin se voi olla, että siellä tarvitaankin niitä kerroksia. Mikäs meininki täällä on? Kävellä nää kengät sisään. Kaikki veri menee suoraan tonne. Osa äsken suoraan tuolla. Alrighty. Ennen kuvaamisen hajoamaan siis kantapäät huutaa HC:n näitä. En ajanut näitä sisään, niin sanottu, että tähän semmonen parempi pohjallinen. Onks täällä huusia? On. Kävittekö te jo? Ei. Juoksitte saman tien? 34 tuntia menee Ei tohon. mitenkään jaksa tänne asti. Maksimissaan tohon nalloon tänään. Koska sitten tähän voi sitä painaa maanantaina tonne. Mitä sitten jossain tässä tiistaina? No, toi on vähän yhdeksi päiväksi. Se on aika paljon. Koska tonne asti pitäisi keskiviikkona päästä. En suosittele. Oletko nähnyt tota kohtaa? Totta leikitte hengellä. Tietenkin riippuu kartalle, sitä on helppo sanoa. Kun näette sitten joku tommonen. En lähtis mua. Parin tunnin lounastauko on nyt pidetty täällä. Meillä on tässä vähän erilaisia reittisuunnitelmia. Eli mä ja Pasi lähdetään tonne kohti tuntureiden väliä tuolla. Ja Valtsu taas jatkaa tätä Kungsleden eteenpäin. Kyllä. Ja me ollaan sovittu, että huomenna ehkä nähdään siinä Singassa, joka on seuraava mökki tästä. Jos ei nähdä, niin sitten nähdään viimeistään keskiviikkoiltana Kebnekaise Fjällstationilla. Eli meillä on vielä toiseksi vähän auki se, että mitä reittiä me mennään. Tässä olisi ihan mahdollista laittaa teltta pystyyn tohon. Mutta me taidetaan jatkaa vielä Nalloon tänään. Tulee pitkä päivä. 22 kilsaa yhteensä. Sitten kun sinne päästään. Paljon me ollaan nyt kuljettu? Se on nyt 17 tähän päivään. Oi. Ja vielä jatkuu. Hitaasti, mutta varmasti. Tää kivillä meno aika hankalaa. Tuolta laskeuduttiin.
oli aika paljon lunta siinä. Mä en uskaltanut mennä siihen lumelle käveleen, kun se on kyllä jyrkkä ja sitten jos siitä kerran luiskahtaa, niin se on meno sitten. Tää olikin vähän vaikeampaa maastoa kuin mitä luultiin. Kartta näytti ihan, että kivikko on sillain paikotellen, mutta tää olikin ihan kokonaan tällaista ja aika vaikeaa kulkusta vielä. Kivet on tommosia medium-kokoisia, että ne pyörii siellä ja ei oikein isoja eikä pieniä tai oikeastaan molempia sekaisin ja vaikea mennä tällaisessa maastossa. Tässä mietittiin mahdollinen yksi paikka yöpyä, mutta ei täällä ole kyllä teltalle menevää paikkaa, eli varmaan pakko vaan jatkaa tonne Laaksoon ja toivoo, että se mökki on auki ja että siellä on jotain teltalle sopivia paikkoja, joka on tietenkin asia, jonka olisi voinut mahdollisesti selvittää etukäteen, niin kuin vaikka tuolta edelliseltä tuvalta. Mitkä fiilikset? Vähän hiikkiä tuosta laskeutumisesta, mutta pari kilsaa tässä on vielä jäljellä. Ehkä me löydetään hyvä telttapaikka jostain tuolta. Niin. Tai sitten joudutaan menemään sinne Nalloon asti. Niin. Ei tästä enää ole kyllä paljon sinne Nalloon, mutta kun tää on niin vaikea kävellä tää maasto. Riittääköhän päivänvaloa? Nyt tuli tehtyä kyllä ehkä vähän huono valinta. Mutta täällä on nättiä ainakin. Aikaisemmin mietin sitä, että miksi joku ei tulisi tätä reittiä, vaan menisi sitä normireittiä. Ja nyt mä vähän mietin, että niin, ehkä sen takia, että tää on aika hankala puoleinen. Nyt tiedetään miksei tule. Nyt tiedetään miksei kovin moni tuu tätä. Yhdet jalanjäljet me nähtiin tuolla menevän niin kuin toiseen suuntaan. Tää oli kuitenkin ihan karttaan merkitty reitti. Päätettiin sittenkin jäädä tähän järven ympäristöön yöksi, koska ollut pitkä päivä ja tästä löytyi tämmönen paikka, jossa ei niin paljon ole kiviä. Ja väsyneenä tollasen maaston käveleminen on vähän sketchy business. Mutta huomenna sitten taas virkeänä. Eiköhän me tästä lähdetä. Oli vähän silleen suunnitelmissa jatkaa matkaa vielä muutaman päivän täällä vuoriston keskellä, mutta varmaan huomenna kyllä palataan takaisin siihen Kungsledenille. Eli tehtiin vaan tämmönen pieni ylimääräinen kierros tässä, koska mä luulen, että tää on aika lailla tällaista maastoa sillain joka puolelta. Ehkä meidän on helpompi ehtiä siihen meidän suunnitelmaan päästä sinne Kebnekaiselle torstaina, jos me nyt huomenna mennään normaaliin mukaan. Hyvää huomenta. Herättiin täältä ihanista maisemista vuorten keskeltä. Yöllä satoi vähän vettä, mitä mä en odottanut, koska mä näin noista mökin säätiedotuksista, että on hyvä sää eilen ja tänään, mutta tietenkään siinä ei ollut mitään yösäätä, niin yöllä sitten satoi. Mutta ei se mitään. Mun toinen kenkä oli vähän vahingossa teltan ulkopuolella, niin osittain niin se vähän kastui sisältä, mutta sain sitä jonkun verran jo tuossa kuivateltua. Me nähtiin täällä jopa 3 muutakin ihmistä tällä reitillä äsken, mikä on aikas ihmeellistä.
Nimittäin eilen me ei nähty täällä ketään. Seuraavaksi me ylitetään toi joki tosta. Ja sitten kävellään tää kukkula ympäri ja tonne välikköön ennen näitä vuoria, niin meidän olisi tarkoitus päästä. Sieltä kulkee sitten reitti takas sinne Kungsledenille. Tänään päädytään siis Selka-nimiseen paikkaan yöksi. Ja siellä sitten Valtsu odottaa meitä. Heissan! Katos tuttu. Miten sulla on mennyt täällä? Mä oon tässä nukkunut 12 tuntia, saanut 2 lounasta. Ei mulla oikeastaan jalat kipeät, mä kävelin tänne sinne eilen. Mä olin ennen 7 tässä. Toi oli nätti pätkä. Siinä noustiin sinne yli tonttuun, siinä on se yksi satula. Sitten se droppas kunnolla. Aivan valtava laakso ja sitten vuoret nousee oikeesti. Mä olin vaan se... Nyt mä en tarvii enää karttaa täällä. Karttamestari is back. Tuolla missä on toi pikkunen vasemmalla toi lumikin, jos me lähdetään siitä nousee. Ja sitten kävellään niin pitkään kuin jaksaa. Kyllä. Eiks niin? Eli puran toiselle puolelle. Eiköhän me tänään paineta johonkin tohon Singille tai sitä ennen. Siinä menee semmonen oikopolku niin ettei tarvi mennä Singille asti, niin varmaan kävellään sitä oikopolkua, koska nyt ollaan saatu viilarit ostettua tuolta kaupoilta. Ja huomenna Kebnekaise Fjällstationille ja sitten keskiviikkona mahdollisesti huiputus. Kello on 8. Päätettiin jäädä tällaiseen paikkaan yöksi. 7 kilsaa me käveltiin kuitenkin vielä tosta Sälkasta. Ei ihan jaksettu sinne tai ehitty sinne Pikkulammelle asti, mikä olisi tuossa matkalla, mutta... Missäs me nyt ollaan? Kebnekaise Fjällstation! Yes! Oh. Hyvää huomenta. Me olemme nyt Kebnekaise Fjällstationilla. Nyt ajateltiin mennä katsomaan, minkälainen se ravintola on. Ja mahdollisesti syödä, koska kaikilla on aika kova nälkä.
17 kilsaa kävelty tänään. Ollut aikamoista painatusta. Näin hienona sitä ollaan vaelluksella sitten. Oi oi. Huomenta. Täällä on sateinen aamu alkanut Kebnekaise Fjällstationilla. Me ollaan lähdössä Pasin kanssa tonne Darfalaan käymään. Tässä kävi nyt silleen, että tänään oli tarkoitus mennä Kebnekaisen huipulle, mutta täällä on sen verran huono sää, että siinä ei olisi ihan hirveästi mitään järkeä. Sieltä ei kuitenkaan näkisi mitään, plus olisi varmaan ehkä vähän vaarallistakin liukkailla kivillä siellä. Niin sen sijaan tässä on 8 kilsan päässä semmonen mukava jäätikköjärvi ja siellä semmonen mökki, niin me mennään katsomaan, miltä siellä näyttää. Valtsu tuli nyt kipeäksi vuorostaan. Me oltiin alkureissusta, niin se jäi nyt tonne sitten lepäämään, mutta ollaan oltu nyt tää yksi täällä Fjällstationilla leiriytymässä. Siellä häämöttää mökkeröiset. Sauna. Darfalassa ollaan. Täällä on aika pilvinen keli. Ei paljon kyllä sada, ihan vähän ripottelee. Siellä vähän näkyy jäätikköä ja järveä. Have the cable on the right side. Okay. So go there. It's easier than just to go down there. Okay, perfect. Enjoy. Thank Bye you. bye. Bye, ciao. Hello. Hei! How are you? Good! Täällä on vaikka mitä kaikkea ylijäämäruokaa. Nyt me ollaan tulossa takaisin täältä päiväretkeltä. Oli ihan kiva. Silloin kun tultiin sinne ylös, niin oli just alkoi semmonen hirveä... Oho, jonkun tavarat tosta. Jättää makuupussi kaikki. Siellä Darfalassa ei kauhean hyvin nähty just mitään, kun oli niin pilvinen keli siellä ylhäällä. Mutta oli kuitenkin kiva retki, eikä täällä edes mitään satanut. Ihan vähän vaan. Nyt me mennään tonne keittokatokseen tekemään ruokaa ja sen jälkeen varmaan saunaan. Tässä mun illallinen kikherneitä ja tattaria. Ei suolaa, ei mitään. Mitä mieltä on kokki? Naa. Siis... What do you mean naa? Matka jatkuu kohti Nikkaluoktaa, eli reitin päätepistettä. Tänään herättiin viimeistä kertaa tuolta
Kebnekaise Fjällstationilta. Ei päästy nyt sitten päälle, mutta ei se mitään. Kyllä se vuori siellä odottaa. Tänään olisi ollut vähän parempi sää mennä huiputtamaan, mutta meillä on joillakin meistä jo kiire kotiin, niin tässä on tosiaan vielä 20 kilsaa tän Kebnekaise Fjällstationin ja Nikkaluoktan välillä, eli ihan kunnon päivä tästäkin tulee. Ei täällä sittenkään ihan aurinkoinen päivä tänään ollut. Tää pätkä tuolta Kebnekaiselta Nikkaluoktaa on vähän tällaista tylsemmän puoleista koivikkoa tässä. Oikein maisemat ei vaihdu, mutta enää vähän päälle 7 kilsaa perille, joten ei paha. Ollaan oltu aika reippaita tänään. Valtsu meni semmoisella veneellä. Tuossa on mahdollisuus jonkun 8 kilsan jälkeen ottaa venekyyti järven yli. Maksaisi 500 kruunua, eli joku 50 €. Se on vähän liikaa. Mulle kyllä pystyy käveleenkin, niin mieluummin teen sitten sen. Ja on täältä ihmisiä helikopterillakin mennyt. Se olisi sitten taas ollut 100 kruunua, eli 90 €. Nyt me ollaan täällä, mihin se vene pysähtyy toisessa päässä. Täällä on ravintola. Siellä hämmästää Nikkaluokta. Ihan kohta ollaan perillä. 20 kilsaa kävelty tänään ja kello on vasta 3. Eli meillä on mennyt joku 5 tuntia tähän. Tää matka tuolta Kebnekaiselta tänne on ollut kyllä todella helppokulkusta. Tää varsinkin tää viimeiset 6 kilsaa on ollut tämmöstä hiekkatietä. Ja muutenkin tää on ollut tosi tasasta ja sanoisin, että ei olisi ollut kyllä se venematka sen arvosta. Se oli nimittäin aika pieni pätkä, minkä se oikas. Tää oli niin tylsää. Joo. Mites teillä on mennyt reissu? Ihan hyvin tässä näin, että ottanut tässä semmonen 3-4 tuntia teitä näin. Ai että, perillä ollaan. Monta kilsaa tässä nyt tuli kokonaisuudessaan? 19,5 tähän portille. Tarkoitin tällä reissulla. Ai tällä reissulla. Niitä tuli paljon. 130 abouttia ralla vähän päälle. Ollaan oltu 7 päivää reissussa. 130 kilsaa. Se on ehkä mun toisiksi pisin vaellus. Aikas ihanaa. Ei tuntunut ollenkaan niin pitkältä. Tää on ollut niin tasasta koko ajan. Mä olisin odottanut, että tää reitti olisi ollut pikkusen enemmän ylös alas menoa, kun tää on kerta vuorista, mutta tää on ollut tosi tasasta. Katsotaan foto. Tää reissu on nyt tullut päätökseen. Me lähdetään tästä suoraan seuraavaa vaellusta kohti. Se jääkin yllätykseksi, että mikä on kohteena. Suosittelen tätä Abisko Nikkaluokta vaellusta ehdottomasti kaikille. Tää on myös aloittelijoille tosi helppo, koska noissa tupien pihoissa saa olla yötä ja siellä oli vessat ja kaupat ja mahdollisesti sitten apua, jos tulee joku ongelma. Ja säätiedotukset näki sieltä tupien seiniltä. Täällä ei tosiaankaan ollut
nettiä sitten koko reissulla ennen kuin vasta tuolla Kebnekaise Fjällstationilla. Siellä toimii ihan kännykän netti, ja wifi. Mut se oli yllättävää mun mielestä, että Abiskosta sinne asti niin 5 päivään suurin piirtein ei toiminut netti ollenkaan. Siihen kannattaa varautua, mutta jos on valmis olemaan omien ajatustensa kanssa viikon, niin tänne kannattaa tulla. Täällä on Suomeen verrattuna pikkusen paremmat palvelut täällä Ruotsissa, että esim. Jos ei halua nukkua teltassa, niin on mahdollista sit varata noita tupia. Yllättävän vähän porukkaa oli täällä reitillä. Tietenkin mä ajattelin, että tää on varmaan aika suosittu, mutta ei läheskään yhtä suosittu kuin esimerkiksi viime reissu tuolla Mont Blancilla. Vielä semmonen vinkki, että käteistä rahaa täällä ei tarvinnut. Kaikki tuvat, mistä me haluttiin ostaa jotain, hyväksy kortin. Mä selvittelin jonkun verran saapumista tänne, koska mun piti alun perin tulla tänne yksin julkisilla, mutta tänne on pikkusen hankalat yhteydet, että täytyy mennä muutamalla bussilla ja junalla, että tänne pääsee, niin auto ja joku porukka on varmaan kaikista kätevin vaihtoehto, jos tänne haluaa tulla Suomesta maata pitkin. Täällä on ihan uskomattoman kaunista luontoa ja meille sattui tälle reissulle tosi hyvä sää. Harmi, että Kebnekaise jäi nyt huiputtamatta. Jos ei mitään kysyttävää tästä reissusta, niin laita kommenttia alas, mä vastaan kaikille. Ja kiitos kun katsoit videon. Nähdään ensi videossa. Kiitos reissukavereille, Pasi ja Valtteri. Kiitos. Kiitos Salevalle ja Ylämäki-Alamäki-kaupalle näistä varusteista. Moikka!